nyt tei! Et oo tosissas. Oh, oh shit. Wow. Mayday, mayday, mayday! Mä tiedän, että sä oot mun rikoskumppani. Täällähän me. Aivan mahtavaa. Mikä tää on? Sä näyttäis aivan hiton kallilta timantilta. Mä väittäisin miljoonissa. No on se aika pirun iso. No onhan se iso. Me tarvitaan tähän vastapaino. Sähän oot sen pakannut, niin ota se esille tuot mäkistä. Totta kai. Mitä hemmettiä? Tää on täydellinen vastapaino tolle. Minkä takia? Koska... Etkö sä nyt näe? Näen! Etkö sä näet? Ei se muodoltaan mätsää tätä ainakaan millään. Ah, mä jotenkin kuvittelen, että kun sä mulle ilmoitettiin, että haetaan nimenomaan tän tyylistä timanttia. Sen tyyppiä? Mistä saa ton tyylisiä timantteja? Kongosta. Kongosta? sä selkeästi käsittelet hyvin tota. Sulla on jotain kokemusta ollut. No, kyllä mä... Tällaisesta on unelmoinut. Aivan mahtava kuulla. Visualisoinut, joo. Hei, meidän pitää nimetä se, koska kaikilla tällaisilla vehkeillä on kuulemma nimi. Okei. Okay. Onhan tää ihan selkeä Oslon prinssi David. Anna mulle Oslon prinssi David ja mä vaihan sen tähän näin. Ootko valmis? No. Okei. Okay. No, me selvittiin. Meni tosi hyvin. Hyvä. Hei! Oh! Tyttäi! Pako! Tänne näin! Mukaan! Sinne! Se helikopteri on tuo katolla! Asia selvä! Nyt sinne niin! Kato! Jes! Mikä keikka. Mitä sä teet siellä? Tuutsä tänne näin Jeesamo ohjaa? Kato. Siitä voit on paljon. Ai että, skool Elias. Skool, mahtavaa. Hei, tiedätkö, me ollaan oikeesti tavattu sunkaan joskus 10 vuotta sitten. Mä muistan. Sä promosit jotain aurinkorasvaa. Syöpäsäätiötä. Syöpäsäätiötä. Mä muistan tasan tarkkaan vaan sen, että mä olin vähän nuorempi silloin, kun sä. Mm. Toi, että vähän niinku aikuissa jäi. Joo. Ja mä olin vähän vielä nuori silloin. Niin kyllä. Ja me istuttiin Hietsossa ja vanhemmat pojat kertoi vaan sukupuolitaudeista meille. Aivan mahtavaa. Enkä mä oon sellaisia kertonut sulle. Et sinä sentään. Eihän mä tiedä, mitä ne sellaiset on. Toisiin juttuihin. Sä kun oot laulaja ja näyttelijä, ja? Niin kumpi on seksikkäämpi ammatti? No kyllä mä totesin, että kun laittaa ne molemmat yhteen, niin se on niinku se helpoin tapa saada se superseksikkyys. Se toimii. Joo. Kun osais laulaa. No, se on opetteluhommia. Onko sun seksikäs olo, kun sä oot lavalla? Hyvin harvoin. Olo. Hikoilee, ahdistaa, jännittää se ja... Katteletko se lössii sieltä vaan niinku pau, pau, pau? Joo, siis yrittää heittää niitä. Joo, ja sit tyttöystävä kattelee sieltä kauempaa, että mitä sä teet. Sä oot parisuhteessa? Mä oon parisuhteessa. Okei, ootko ollut pitkään? Oon mä aika pitkään, joo. Okei. Ootko sä pitänyt sitä niinku on the down low vai onko se ihan julkistietoa? No, en mä sitä mitenkään niinku huutele tai tuosta toista ihmistä esille sen enempää, mutta en mä sitä koeta salatakaan. Kuin juusto sieltä olette, kun te olette keskenään? Onko se kuvottavaa? No siis musta tuntuu, että on niinku se kaksi moodia. On niinku se niinku arki ja sit on se tosi niinku se tavallaan hellyyden kipeä ja sellainen huomioon antava erittäin juustonen puoli. Muuttuuko sun ääni? Joo, musta tulee ihan kauhean sellainen. On se niin kultaa? Siis mä teen joka kerta ihan eri. Se on tää näyttelijäpuoli herää, että siellä on välillä vähän isompaa äijää tulee. Ja välillä ollaan sitten ihan pikkupoikaa ja sellaista kissanpentua. Nyt kun sulla on kova momentumi selkeästi niinku tähtiin, koska sua nyt revittää aika moneen paikkaa, niin miten sä päädyt sekä ohjelmiin, elokuviin ja musaan ja jotenkin... Tuurilla. Niin kuin oikeasti, todellakin vaan niin kuin ihan chagaa.
Siis suurin osa headhuntataan. Mulla oli viimeisin has-been, oli mulle sellainen, että mä näin 2 vuotta sitten ohjaajaa ja päänäyttelijä Johannes ja Oskari Tavastialla. Ja ne sanoi, että joo, että me ollaan oltu kehittää tällaista uutta sarjaa, jossa olisi tällainen nuori tähti. Ja sitten se tapaa tällaisen räppärin, jolla on levyyhtiö. Ja sitten mä olin muutama jaffa alla ja sitten mä sanoin, että se on mun rooli. Mä teen sen roolin ja sitten ne oli, että okei, selvä. Ja sitten mä sain sen. Mutta muuten joo, aina vaan yhtäkkiä puhelin soi. Sitten taas mennä. Tai jos kaikki menee ketuiksi, niin mikä sun plan B on? Kyllä se on tää ryöstely, timanttivarkaus. Timanttivarkaus? Jos se ei natsaa, niin sit musta tulee mä rupean rakentamaan veneitä. Mahtava kuulla. Joo. Mut toistaiseksi tää meidän pankkiryöstökeikka näyttää menevän tosi hyvin. Tää menee tosi hyvin. Eiks niin? Oh! Et oo tosissas. Oh shit. Wow. Hälärit on päällä. Oh. Nyt kontrolli, okay. kontrolli. Okei, apu, okei. Okay. Ei. Meidän täällä kohta kolme tippuu, mulla vuoristo yllä, mitä mä teen? Nyt tippuu toi. Vena, mä otan susta kuvan, sä oot niin mageen näköisesti siin. Vena, hymyile. Okei, hyvä tuli. Jes, pääsit vaan ei. Mä yritän, Vena. Mitä jos sä nyt menehdyt, niin mitkä on sun viimeiset sanat yhteiskunnalle? Laista sinä helvetti! Hyvä, tule! Tänne näin! Tai, hyvä. Kiitos. Ei ministä. Oot vahvempi kuin sä näytät. Mä oon saakelin vahva, mä oon iso äijä. Hei, tuolla on joku mökki. Mitä sä haluaisit, että se mökki olisi? Ai mitä mä haluan, että se mökki olisi? Niin, mikä mökki toi on? Onko se tekilatehdas? Se on tekilatehdas! Mennään sinne! Et olisi parempaa mestaa voinut kyllä valita. Enkö? Mä vihaan tekilaa. Alvittu. Tekilaa vaan tulee liuihin, kato. Tosta sinne. Yksi ja tosta toi. Siit vaan huiviin. Hei, onks sun rahaa? Mulla ei nimittäin, en mä toinen lompakko. Älä vittää. Eiks meillä oo se pikku joku siellä? Mikä sen nimi oli? Meillä on 2 asiaa nyt. Meillä on jompikumpi maksuväline. Tästä me ei ainakaan luovuta. Ei niin. Tekilä ehdottomasti, hei joo. No tekilä hoituu tälle. Kiitos. Kiitos. Mahtavaa. Ainakin saatiin tää. Luojan kiitos. Jotain tärkeää meille jäi käteen. Hei Elias, kiitos paljon. Kiitos tuolle. Se olis mahtavaa seuraa. Oli hauskaa. Ei muuta kuin hyvää loppuvuotta. Sitä samaa. Missä se auto on? Eikö tässä joku kiesi? Olis saanut kiesi. Nopea auto. Aja nyt sitä! Aja! Muistakaa tilaa tää kanava! Muistakaa tykätä tästä! Voi saakeli! Tykätkää tästä videosta ja tilatkaa tää kanava, eiks niin Elias? Mielellään kiitos. Mielellään kiitos. Olis ystävällistä. Hei, kiitos teille. Nähdään seuraavassa jaksossa. Boom!